Moi! Tänään ollaan taas Livebox-tunnelmissa ja valitettavasti ei olla päästy Livebox-tunnelmiin nyt 2 kuukauteen lähinnä aikatauluongelmien takia, koska mä yritän liikaa. Haluan sanoa paljon videoissa ja sit niistä tulee niin pitkä, että mä en jaksa editoida. Tai sit mulla oli helmikuun Livebox-ista. Haluan puhua myöskin helmi- ja maaliskuun Livebox-ista vielä, mut en tässä videossa, koska mulla ei ole tällä hetkellä niin paljon aikaa. Mutta helmikuun Livebox sai aika paljon kritiikkiä ja haluan palata siihen kritiikkiin sitten niin kuin myöhemmin. Tällä kertaa mä vaan näytän, että mitä täällä Livebox:issa on. Ja sinisiä nauhoja. Ja tumman sinistä silkkipaperia. Musta on tosi kiva, että tää väri vaihtuu, koska helmikuun Livebox oli pinkki ja se oli aivan ihana. Huhtikuun Livebox, täällä lukee Sir Elton. Käytä meikkiä, sivulla on värittömät silmät, sanoi kummitätini hassulla aksentilla. Täti muutti Saksaan nuorena opiskelijameitöihin meikkifirmaan. Silmistä tuli tädille iso juttu. Nyt siis silmät. Mukaan mahtuu yksi tuote myös kasvoille ja taas ihmettele, kokeile, ihastu ja vihastu. Okei, tää on oikeastaan hämäystä. Mä en ole vielä avannut tätä. Kuten näkyy, siinä on tarra vielä paikallaan. Ja siellä on sellaiset tuotteet. Mut oikeesti mä tein jo tän meikin tällä luomivärillä ja tuolla ripsien värillä. Mä niinku kaivoin ne sieltä silleen, kun mä aamulla sain tän ja sit mä aina kurkistan sinne silleen, että tavallaan, et mitä siellä on. Mutta toisaalta mä haluan niinku, että te näette mun ensivaikutelman niistä tuotteista tässä videolla. Että mitä mieltä mä olen. Mut sit taas toisaalta mä en malttanut olla ottamatta niitä käyttöön. Käydään vaikka siinä järjestyksessä, missä mä oon niitä jo käyttänyt. Ensinnäkin Kliniikin ripsiväri. Samalla kun filmasin tästä sellaista höpöttelymeikki-juttua, niin filmasin myöskin ensivaikutelmia Kliniikin High Impact ripsiväristä. Tää on 3,5 mm näyte. Normaali 8 mm putkella maksaa 27 €. Tämän pitäisi antaa tuuheutta ja pituutta jokaiselle ripselle, siis saa ripsisi näyttämään dramaattisesti runsaammilta. 100% hajusteeton. Anteeksi, mulla on swatcheja kädessä. Se on vähän läikkäs, mutta tuolta näyttää tuo harja. Ja tällaiset ripset sillä saa lisää sitten siinä ensivaikutelmien videossa. Toinen tuote, mitä mä täältä päädyin ja käyttämään, on tämä Paesen luomiväritrio. Mulla on 2 luomiväriä Paeselta ennestään. Luomiväripaletti. Loihdi koko silmämeikki yhdellä paletilla. Voit käyttää paletin raikkaita, toisin sopivia sävyjä joko kuivana tai intensiivisemman tuloksen haluttaisiin kastelemalla siveltimen päähän. 7,95 on tän hinta. Valkoinen, vaaleanpunainen ja sitten semmonen joku smoky luumuvioletti. Valkoinen. Näyttää, koska valo heijastuu niin kirkkaasti, niin vaaleanpunainen näyttää aika lailla melkein valkoiselta. Ja sitten tämä. Those be the swatches. Ja mä itse asiassa, kun mä aloin laittamaan, niin mä olin vähän silleen, että on aika tumma tää väri täällä, että miltähän se näyttää, jos mä haluan tehdä sillä koko silmämikin. Mut tässä tapauksessa mä olen erittäin tyytyväinen siihen, että se ei ollut sellainen, miltä se näyttää oikeastaan niin tässä näin, vaan nimenomaan semmonen just utuinen niin luumuvioletti. Todella nätti. En käyttänyt tätä palettia kokonaan silmimeikin luomiseen, koska minä ja Shimmers nyt luomivaassa emme tule toimeen keskenään ollenkaan. Mutta periaatteessa tämä silmämeikki on tehty tällä paletilla, plus sitten pikkusen laitoin matta ruskeata luomivalkoon. Ja I really like it. Really, really like it. Ja hyvinkin olen tyytyväinen luomivärien laatuun. Okei. Seuraavaksi Simple silmämeikin puhdistuspyyhelaput. Mä ostin näitä Anttilan poistopöydästä jokin aika sitten. Ja oon tykännyt niistä kovastikin siihen, että kun puhdistan silmän alus- ja keskenmeikin teon. Ja sit taas varsinaisesti silmämeikin poistoon nää sais mun puolesta olla hieman kosteammat. Tosin se oli poistopöydästä, että voi tietysti olla, että siinä on, mutta testailen näitä vielä vähän lisää.
Ottaisinkohan mä enää matkalle mukaan, tois aika Okei, this don't fly with me. Siinä lukee, että removes waterproof mascara. Poistaa veden kestävän ripsivärin, ei poista. Ei niin saa sanoa, jos ei se tee niin. Kyllä. Avene. Oh, thermal. Terveyslähdevesi. Okei, terveyslähdevesi. Terveyslähdevesi, mikä? Terveyslähdevesi. Kosteuttaa ihoa ja rauhoittaa ärtyneitä kohtia. Suihkuta vettä iholle noin 5 cm etäisyydeltä. Anna vaikuttaa ja kuivaa hellävaraisesti taputtamalla lisää kosteusvoide. Eli vähän niinku kasvovesi, mut suihkutettava. Mä lähinnä niinku innostuisin tästä silleen, että tässä lukee herkälle iholle. Innostuisin tästä niinku noin niinku kesäkuumalla, koska mulla on semmonen tunne, että tää todennäköisesti jää silleen niinku, tai tuntuu viilentävältä naamalla. Mulla on nyt meikkiä jo päällä. Sanottiinko siellä Travista? Ei. Onko siellä vaan vettä? Milloin käyttää? Vaippa ihottumaan, ärsyyntyneeseen ihoon, razor burns, eli kun sheivaa, niin niihin ärtyneisiin. Karvanpoiston jälkeen meikin niin kuin kiinnitykseen asettamiseen, ei välttämättä siis set. Kun se ei ole välttämättä aina sama, että niinku, et se on semmoinen oikeasti niinku kiinnittävä suihke, vaikka se tavallaan on semmoinen kiinnittävä suihke, mutta se ei ole samalla lailla kiinnittävä suihke, niinku vaikka Model in a Bottle tai Urban Decay, ne suihkeet. Auringon polttamiin, kasvun punotukseen, liikunnan jälkeen kesällä matkustaessa. Ainekset Avene Thermal Spring Water ja Nitrogen. Nitrogen. Typpi. Älkää naurako. Niin sitä ei tarvitse ravistaa. Mistä se oli? 10 senttiä etäisyydeltä? 15 senttiä. Piti antaa vaikuttaa, antaa olla muutaman minuutin ja sitten sen jälkeen taputella kuivaksi. Mä en tiedä, tarvitseeko tätä taputella. Mut joo, mä voisin tykätä tästä nimenomaan siihen, että kesällä kun on kuuma, niin pääsee suihkuttelemaan jotain naamalleen. Tai sit just jos sattuu matkustamaan paljon lentokoneessa, mitä minä en tee. Niin sit kun siellä on tosi kuiva ilma, niin sit tää voisi olla kiva. Tosin en mä tiedä, saaks tällaisia pulloja ottaa lentokoneeseen. Todennäköisesti ei. Vaikka se onkin vaan 1,5 desin pullo. Ja se kuivui kyllä tosi nopeasti. Ei tunnu enää missään. Voisi laittaa lisääkin. Ja sit, joo, vaikka mä tavallaan innostun siitä ideasta, niin mä samalla oon kuitenkin sitä mieltä, että se on kuitenkin vaan vettä suihkepullossa. Ja nyt mun tarvii lähteä töihin. Oh, so fresh. Pika kokonaismielipideboksista. Huomattavasti niin kuin enemmän mun mieleen kuin 2 edellistä kuuta, joihin palaan siis myöhemmin. Ja boksin saan edelleenkin blogin kautta, eli minä en ole maksanut tästä mitään, joten, mutta mielipiteeni ovat silti täysin omiani. En tykkää valehdella. Olen itse asiassa piinallisen rehellinen. Silleenkin niinku, että joudun ongelmiin sen takia joskus. Anyway, nähdään taas pian. Moi moi. Moi. Oon tulos. Ei mä ainakaan olla juteltu mitään, et kuvittelen, että omalla. Joo. Eiköhän se ole tulossa. Joo, okei. Okay. No. Moi moi. Yo, cleavage shot. Was it a double chin shot as well?